Mun ensimmäiset muistot moottoriurheilun parista on sellaisia, että olen kotona ollut enemmänkin siellä tallin puolella ja puuhastellut niiden autojen kanssa, että en niinkään ole ollut siinä kilpailutoiminnassa mukana. Ja ensimmäisen rallin itse olin kartturina vuonna 2012. Pienempänä haaveilin siitä, että olisin ollut kilparatsastaja. Ja ehkä se olikin niin, että silloin pienempänä niitä esikuvia naisista maailman huipulla oli vähän enemmän siitä ratsastuksen puolelta, niin se oli vähän helpompi samaistua sellaiseen, mikä oli jo näkyvää. Että senkin takia se on tärkeää, että te teette näitä, koska on tosi vaikea unelmoida sellaisesta, mitä ei edes näe. Lapsuudessa olin hyvin kilpailuhenkinen jo pienenä. Mä muistan koulujen väliset yleisurheilukilpailut, joissa oli tärkeintä tietysti se voitto. Voitto oli aina se, mitä lähdettiin hakemaan, eli se kilpailuhenkisyys on ollut kyllä jo pienestä pitäen, mutta tosiaan niin kuin sanoin, että kaikki päivät melkeinpä kului niiden hevosten parissa ja hevoset itsessään on kyllä hirveästi opettanut ja antanut semmoista määrätietoisuutta ja päättäväisyyttä, koska ne on isoja eläimiä ja varsinkin silloin pienempänä, niin niitä todella tarvii päättäväisyyttä ja määrätietoisuutta, jotta niiden kanssa pystyy pärjäämään. No, tällä hetkellä on valinnut niin, että vähän enemmän tosissaan teen tätä rallia, mutta kyllä mulla on ihan yksi hevonenkin siellä tallissa sitten harrastusmielessä. Tosiaan 2012 olin sitten ensimmäisen rallin kartturina kyydissä ja se oli menoa sitten ihan siitä ensimmäisestä startista lähtien. Totta kai ainahan sitä toivoo, että sitä voisi vaikka työkseen tehdä, mutta tällä hetkellä se on vaan harrastus. Mä elän hyvin pitkälti rallin täyteistä arkea, että on tämmöisen siviilityön päivätyön rakennusalalla vähentänyt aika lailla kokonaan pois, jotta on mahdollista olla täysillä tässä rallissa mukana ja käytännössä tänä vuonna rallin vuoksi reissupäiviä on tullut suunnilleen 160 ja siihen rallivalmistelut tai kilpailuvalmistelut päälle ja omat treenit ja muut, niin ei siinä kyllä hirveästi sellaista luppuaikaa jää. Viime vuonna Reeta Hämäläinen voitti VRC2 luokan maailman mestaruuden ja minä sitten sen VRC3 luokan karttureiden maailman mestaruuden. Ja totta kai on siitä ensinnäkin hirveän iloinen, mutta totta kai se on kunnia, että pystyy itsekin olemaan osa sitä muutosta. Mutta toisaalta elettiin vuotta 2022, että jos nyt vasta naiselle tuli ensimmäinen maailmanmestaruus, niin voi myös herätä kysymys, että miksi se tapahtui vasta nyt. Tässä onkin sitä mieltä, että se seuratoiminta olisi ihan hirveän tärkeää, jotta pystyttäisiin mahdollistamaan myös sellaisille, joilla ei ole suuria rahallisia resursseja tai jotain valmiita suhteita tähän autourheiluun, jotta mahdollisimman paljon etenkin niitä tyttöjä voitaisiin saada lisää tähän autourheiluun mukaan. Kyllähän moottoriurheilussa ihan niin kuin tässä elämässä aivan kaikkialla on ennakkoluuloja, mutta sanoisin, että ennakkoluuloilta ei oikeastaan varmasti tässä maailmassa missään kukaan välty. Mutta siinä pitää olla oikeastaan ainoastaan aika vahva itsensä kanssa ja tietää, että mitä on tekemässä ja mihin pystyy, niin kyllä tässä lajissa sitten niidenkin kanssa pärjää. Kyllä mä uskon, että se suhtautuminen naisiin moottoriurheilussa muuttuu positiivisemmaksi kaiken aikaa ja etenkin sitä mukaan, mitä enemmän me saadaan lisää naisia moniin eri tehtäviin tässä lajissa, ei pelkästään välttämättä sinne kilpailijoiksi, mutta totta kai mä toivon, että naiset vois yhdessä siellä niin kuin yhtenä rintamana mennä eteenpäin ja vähän tsempata toinen toistaan, että
me voitaisiin olla vahvoja siellä niiden ennakkoluulojenkin keskellä. Tulevaisuudessa mä toivon, että me voidaan Samin kanssa askel askeleelta edetä tässä uralla kohti sitä lajin huippua.